Käännetään tehtaan turbiinit täysille. Sisään astuu hurjaakin hurjempi Allan Jokinen! Allan Jokinen, tervetuloa. Morjens, kiitos. Kirkkonummelta. Kyllä. Maailman navasta. Kyllä, joo. Sä meinaat dipata. Joo, mä meinaan dippaa lisäpainolla maksimi. Lähdetään ensin vähän sun muusta harrastuksista, eli siis penkiltä nousee paljon. No jotain 220 ja 240 välistä. On aika kova määrä. Oot myös nyrkkeily. Joo, joskus on sitäkin ja vähän kilpailu siinäkin, mutta tuli huomattu hyvinkin nopeasti, että ei ole mun laji, niin sitten piti vähän vaihtaa. Eli vaihdoit tähän. Joo. Mutta tää ei välttämättä ole mikään ihan vaaraton laji. Ei. Kerros vähän taustaa, että mitä kolhuja on käynyt. Mä olin tänne tulossa vuonna 2008 muistaakseni ja silloin oli tarkoitus ottaa vähän isompia rautoja kuin tänään, niin mä sain repästyä ojentajan alaosan irti, eli kyynärpään puoleisen kiinnityksen. Eli tosta lähti. Se lähti tuolta irti ja kuroutui tänne ja tulikoura sitten leikkasi sen ja... Onko tulikoura leikannut sut? Kyllä. Tulikoura on leikannut myös mun jalkaa. Mä vähän voitais ottaa vertaa. Ihan hyvä. Terveisiä vaan tulikouralle. Kyllä, tekee hyvää jälkeä. Allan, lähdetään liikkeelle. Kerro vaan, missä mä voin olla avuksi. Niin, Eli kuten tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin joo, otat vähän sitä kyynärpää kulmaa. niin se pitää olla täsmälleen oikeassa kulmassa. Muuten 90 astetta noin suurin piirtein pitäisi päästä alaspäin. Jos mennään hirveästi alaspäin, että kyynärpäät nousee pystyyn, niin sitten voit ruveta parsimaan tulikoiran luokse taas uudestaan. Eli jos sua viedään ambulanssilla, niin sä voit matkalla kiroilla. Mä sanoin kyllä. väärin. Lasku tulee perästä. Selvä. Okei, eli otetaan tosta toi ensimmäinen. Selvä. Eli paljon on nyt? Eli nyt lastataan 100 kiloa. Okei. Jätän nyt vähän siihen varsinaiseen suoritukseenkin. No siinä meni 100 Muutama joo. kilolla muutama. Ja mitäs nyt sitten? Haluatko sä lisää näitä? Joo, annaks sä sen yhden kerran? Annetaan. Joo, no niin. Eli otetaan tästä nyt sellainen harjoitus. Okei. Otetaan ykkönen vaan. Joo. Se meni. Se oli aika tiukka siinä ja siinä. Niitä tuntuu. Lisää otetaan. Otetaan lisää, Joo. okei. Ja nyt tulee siis Joo. 150. Tää on jo ihan äijän romu, että Ei muuta. Take your time, sano vaan. Yes! Huomasitko pysähdyksen? Huomasin pysähdyksen. Siellä on varaa kyllä vielä joku. Oi, mut jääkö siihen? Kyllä mä uskon, että me kokeillaan. Selvä. Vai Elikkä nyt tulee 175. 175. Joo. Nyt on sitten kaikki vaaramomentit olemassa. Kyllä. Ambulanssi on tuossa pihalla odottamassa ja... Ei nyt puhuta tollasia tässä vaiheessa. All right. Yes. No niin. Ai, kiitos. Allan Jokinen, 175 kiloa dipistä. Se oli hienoa. Tässä on siis YKK V6 720. Otetaan vielä, näytetään kameralla. Siinä ne on. Ja siinä oli 175 kiloa. Hyvät naiset ja herrat, uusi Suomen ennätys. Allan Jokinen!
Sillä lailla. Muistakaa, että kauden viimeisen ennätystehdasjakson jälkeen te pääsette äänestämään suosikkianne. Kaikkien äänestäneiden kesken arvotaan Himoslomien lahjakortti.